selvittelen teille. Hei, hei. Asia, mitä mulla on sydämeni noussut tässä muutaman viimeisen viikon aikana, niin se on noussut näihin viimeiseen kahteen vuoteen, mitä mulla tässä teidän seurassa on. Det som jag nu de senaste två veckorna har haft på mitt hjärta, det är det som jag också har haft hela den tiden jag har varit här. Kanske åtta, eftersom det är två års tid ungefär. No, se oikeastaan alkoi niin. Se mun ajatus niin nousemaan ennen kaikkea tuota loppista ensimmäisen kerran, kun rupesin sitä loppista tekemään. Och det var så det var då när jag först började jobba på loppis, då började den här tanken komma upp i mig. Så loppisella itsessään kaikki asiat aika hyvin. På loppiset saker står sakerna väl till. Siinä on paljon apua ja tehdään paljon työtä siinä. Ja mikin on. Mutta se talvi. Mutta se talvi. Meni. Talvi on vähän pimeämpää ja hiljaisempaa aikaa. Ei mörkkare ja tystare tiedä. Se oikeastaan se idea lähti niin kuin vähän niin kuin itsestä. Mutti Raulin kanssa tuolla Raulipuismoa tuonne Tanuahoviin kaupantekon kanssa jos pari vuotta. Hyvä loppis Raulio, joo. Det var egentligen då som tanken uppstod. Vi hade varit tillsammans på Tanuahovi också på loppis och gjort affärer. Kyllä Raulin kanssa sinne mentiin ja... Vi får dit med Raulin igen. Ja ihan mukavasti meni. Det var jätte. Mutta se oli kaikki niin kuin ekstra. Se oli kesällä oli muutenkin paljon työtä. No det var allt extra, för vi hade ju annat jobb också på sommaren. Mutta kuitenkin siinä sitten se ajatus niin kuin lähti menemään eteenpäin ja halusi oppia enemmän, tietää, että mitä se oppistui oikeastaan. On ihan tankespan viidara ja ville läära meniä, on vaan loppisi, että liian handlar on. Sitten mä otin pöydän tuota Karjalta ja myös Hannosta lekenä. Ja ställe mig kaaviseen, kun mä olen tehnyt kuudosolle också i Hannu. Laittelin niin sitten jotain tavaraa ja myin pois. No ja sattuu saakka kuin kuudosolle. No ei siinä mitään kauheita tuloja ollut, mutta aika mielenkiintoista tekemistä ja oppi kyllä työstä ihan mukavasti. No en tiedä yritikö, ne kun stossmenat ja lääriä, ne nytkö ne rajat ja trieblit. Mutta kuitenkin mulla niin kuin rupesi nousemaan mielestä semmoinen ajatus, että mun pitäisi päästä jotenkin Helsinkiin. No se fikkien hän tankkeen, että ja kuudet voi kommat ihan sen fors. Sitten mä kaksi kertaa kävin, mä löysin netistä semmoisen ison kirpputorin, mikä on ensin jäällä, semmoisen hoikkoon pelaa ottelus. No ja hittan aina Lessina sen Flosso, det är den här stora hallen som Hifki spelar ishockey. Joo, siellä oli se pöytävuokra oli 25 euroa, niin kuin se sunnuntaipäivä. No då fick man hyra ett bord för 25 euroa på söndag. Ja se pöytä oli semmoinen 2,5 metriä kertaa 150 senttiä valmiina paikalla. No det fanns ett färdigt bord, 2,5 meter på 1,5 meter. Mä siihen lappasin ne tavarannit jotain ensimmäisen kerran, mitä nyt oli. Jostain kaikkia taustalla on hallinnut ja... Mä tiiä, että kyllä mitä greijä sen ja Rohanen Amstra hävitron mun däifron tiivikare. Ensimmäisellä kerralla sen 4 tunnin aikana, niin mä sain kaudella siellä yli 500 euroa. Och första gången som jag var där så fick jag under vinterns förlopp 500 euroa ihopskrappat. Eli ihan niitä samoja kippoja, mitä oli tuot loppista ostanut Emmauksesta ja no sama viikko sun jäädä Tsekko Emmaussa hän nyt on Klingissaan. Huomasin vaan se, että siinä kauppa käy paljon paremmin. Oja näetkää, että tää funkkaa affärerna mycket bättre. Sitten kävi toisen kerran niin nyt lopputalvesta, ihan viimeisiä kertoja, kun se on aina vaan talvisilla. No, mä jään jääkö mit ihan sen postoon syytä po vintään. Mä voisin sitä paikasta kertoa sen verran enemmän, että siellä on satoja myyjiä. Siellä varmaan 200-300 löytää. Och jag kan bara säga att där finns hundratals försäljare och 200-300 bord. Ja siellä on tuhansia ihmisiä. Och tusentals människor besöker den här loppisen. Se on lauantaisin ja sunnuntaisin. Se är på lördag och söndag. Ja sitä mä joskus preikille varmaan puhunkin sinne vähän, että mä oon tutkinut ja katellut ja nettiä ja kaikenlaista systeemiä oli niin muodostunut jo työstä niin kuin mieleen myös. Och det diskuterar med Fredrik också, att det finns en massa system och idéer och man kan ja vaimollekin sanoi, että kyllä mä vaimo täydestä tällä loppistyölläkin vielä itteni elättää, että niin rupesi myydyttää. Sillä on meidän rymmöjä se, että jaha, no snakkaan me just liinnäärä olisiko loppisat, tehän ei luulit. Mutta mä jotenkin koin kuitenkin, että Jumalalla on mulle jotain muuta sanomista. No se upleeri, että Herralla on aina täällä heti meidän. Ja Jumala, sitten
Olikohan mä taas näin tota, niitä tuttuja unia, mitä mä nyt monesti näen? No sen börjar igen drömma, de här bekanta drömmarna som jag ofta drömmer. Ne on semmoisia unia, että mä en aina tiedä, että mä herään vai onko mä unessa. Och det är såna drömmar jag där jag inte alltid vet, är jag vaken eller sover jag? Ne on semmoisia vahvoja. Mycket starka drömmar. Ja mä en nyt unohda niitä. Jag glömmer dem aldrig. Ne jotenkin elää. De på något sätt lever. Jumala vei mut lapsuuteen. Och Gud förde mig till min barndom. Mä olin semmoinen pien poika. En varmaan ollut vielä ala-aste, yläaste. Kuinka se kyllä on tavallaan? Jaa, vaan elitä poikke, kolostaadie, ungefär. Ja se toi siihen uneen mulle mun yhden vanha ystävä. Och då fick jag se min gamla kompis. Ja tää mun kaveri, tota, niin, oli, niin oli, hänen kotona oli kotijuhlat. Och min vän hade då fest hemma hos sig. Ja mä olin menossa sinne ja tää kaveri sanoi minulle, että sä et ole tervetullut. Och jag var på väg hit och så står han i dörren och säger att du är inte välkommen hit. Ja se uni jatkuu, tota, niin, taikka mä oikeastaan taisin herätä siinä unessa näin aikoihin. Tota, niin, ja sitten mun ajatus rupesi kuitenkin elämään. Det var ungefär det här skedet jag vaknade och med min tanke den fortsatte leva. Ja Jumala toi mulle tiedon sanoja. Och Herren gav mig kunskapens ord. Jumala puhui mun henkeen. Han talade till min ande. Kun mentiin ajassa eteenpäin, niin se oli sitten samanen kaveri, kun oltiin siellä vielä puhelinkioskilla ja varmaan ensimmäisiä kaljoja oltiin otettu ja se haastui mua kauheasti tappelemaan. Och drömmarna fortsatte och det var den här samma kompisen som jag såg då vi var vid telefonkiosko och han utmanade mig att vi skulle slåss och dricka. Ja mä jotenkin olin sisuutunut siitä asiasta. Mä en ruvennut tappelemaan, mutta jotain musta tapahtui. Och jag kommer ihåg att jag började inte slåss, men det hände någonting i mig. Ja sitten kun meni aikaa eteenpäin, niin mulla oli tilaisuus rahastaa tätä kaveria. Och sen tiden gick och rahastaa mitä? Mä myin sille tavaraa. Ja började sälja saker åt honom. Ja mä rahastin sitä aika paljon, monta vuotta. No se oli aika mycket åt honom. Ja mä koin sen niin kuin oikeutettuna, mitä mä tein sitä. Och jag upplevde det som rätt och riktigt det jag gjorde. Ja kuitenkin mä niin kuin ymmärsin, mitä Jumala puhui siitä mun kaupanteosta, että siinä oli vähän väärä motiivi. Och sen förstod jag ändå vad Herren talade till mig, att sist och slutligen hade jag lite fel motiv. Ja mä tein parannusta Jumalan edessä ja mä koin, että Jumala vapautti. Och jag gjorde bättre min för Herren ja upplevde hur Herren frigjorde mig. Ja sitten suurin piirtein niihin aikoihin mä laitoin nettiin yhden videon, tota, niin lapsena samoja aikoja yksi mies, mikä teki elokuvia ja myöhemmin se on osoittanut pedofiiliksi. Och det var också en del juurdo, som jag satte en sån här videofilm på nätet. Och bland annat en man som senare visade sig vara en pedofil. Ja mä olin silloin jo aikuinen ja mulla ei ole asuntoa, mä olin Jyväskylässä. Jag var vuxen på den tiden och jag bodde i Jyväskylä ja minne bostad. Ja kyseinen kaveri tuli mun eteen ja rupesi yhtäneen mulle. Och den här samma killen han kom inför mig och började prata med mig. Ja tämä kaveri rupesi kehumaan mulle, miten hän on tuolla Tallinnassa niin kuin pieniä lapsia kattelemaksi. Och han började skryta där med mig, kun hän oli varit i Tallinna och förgripi sig på små barn. Ja minä olin siinä vaiheessa vielä se oikeudettu Jani. Och jag var fortfarande där den rättfärdige Jani, upplevde inte att jag gjorde något fel. Ja mun reaktio oli se, että mä aletan sitä päin näköistä roveen. Aha, nyt mä ymmärsin väärin. Mihan reageeraa on se soo, että hän gav honom rakt på pytet. Ja poliisit tuli ja vei mut Kangasvuoreen remmipeteihin ja sanoi mulle, että sä hakkaat tänne viattomia ihmisiä. Och polisen kom och tog mig och sa att här hackar du och slår oskyldiga människor och jag hamnar med polisen. Ja tähän samaan se asia Jumala toi viisaudessaan mulle tiedossa. Och i den här samma situationen så fick jag kunskapens ord. Ja tämäkin niin nousi Facebookin kautta, että tämä samainen pedofiili oli taas jonkunnäköisen opettajana ja houkuttiin lapsia sivuille. Och via Facebook så uppenbara sig den här samma typen och ville missbruka barn och missleda barn. Mutta mä en saanut jotenkin rauhaa siitä asiasta. Men jag fick inte frid med det här. Ja Jumala toi mut niin kuin parannuksen paikkaan. Och jag hamnade igen inför Herren för att göra bättre. Mun piti
siunata sitä miestä. Ja måste välsigna den här mannen. Ja puhua sitä kaikkea niitä hyviä asioita, mitä se mies teki. Och tala om alla de goda saker som den här mannen gjorde. Ja tämän kun mä tein. Och när jag gjorde det här. Niin mun eteen tuli semmoinen mies lootusasennossa. Så fick jag se en man komma inför mig i lootusposition. Ja mun eteen tuli Jumalan valtakunnan avaimet. Och jag fick se Guds rikets nycklar. Ja mä koin taas, että mä oon vapaa. Och jag upplevde igen frigörelse. Ja sitä se elämä niin kuin tässä loppistyössä oli. On sun häntä tehdä liive kuin loppis. Että mä sain asioita menneisyyteen. Mä koin asioita, mitkä vei mut takaisin menneisyyteen. Ja upplevde många saker som förde mig tillbaks till det förflutna, till min barndom. Ja mä koin sen, että Jumala kasvatti. Ja upplevde och hade uppfostra mig. Se, että mitä Jumala teki sitten sen suomenkielisen työn kautta, mikä oli pienryhmä täällä, mitä hän välillä kävi. Och det som Herren gjorde via den finskspråkiga gruppen som var aktiv här. Jumala kuitenkin rupesi puhumaan mulle evankeliumista. Så började Herren tala till mig om evangeliet. Ja näin samoihin tilanteisiin, mitä mä olin etsinyt työmuotoja netin kautta, niin myös tavaraa esimerkiksi. Och just med tanke på att jag hade försökt hitta sådana tillfällen och möjligheter att sälja saker via nätet. Ja taas mä näin unen. Ja se on jännäköinen. Ja mä olin tässä unessa jonkun ison pöydän luona. Ja stod i ett stort bord. Ja mä puhuin netissä, nettityöstä niin kuin siellä. Och jag talade här om det här nätarbetet som. Mutta kun se tilaisuus oli loppumassa, niin sieltä sanottiin, että puhut pöydän takaa mulle, mä en näy kasvoja. Och den här situationen höll på att ta slut så såg jag här bakom bordet. Jag såg inte ansiktet. Että siellä netissä voi sitten, että saat myös muuta evankeliumia. Då fick jag höra att här på nätet så kan du också evangelisera. Ja se homma rupesi elämään kansanlukussa. Och det här började leva i mig. Ja sitten mä olin kaveri auttamassa Helsingissä muutossa. Ja jag höll på att hjälpa några vänner ja se först som höll på att flytta. Kaveri ei tullut vähän rahaa. Anteeksi. Kaveri on tullut vähän rahaa. Ja fikki te pengar. Ja me mentiin, ja oliko City Market? Oli etti City Market. Ja mä näin sen videokameran. Oja soida ne videokameran. Ja mä soitin vaimolle. Ringetti min fru. Ja mä sanoin, että mä tarvitsen toimista. Mä en saa nyt herää ja sen hän nyt enkä tsepäden. Nyt ei ostamaan. Oja, no saat joo tsepäden. Ja sitten 6.1. Och den sjätte i första. Se oli itsenäisyyspäivä. Och självständighetsdagen. Mä tein ensimmäisen videoklipin. Juuri min första videoklipp. Mä olin kotona ja mä laitoin mietin, että mikä tää voisi olla hyvä nimi tälle. Ja sitten mulle tilattiin, että se on pelastus. Ja mä hermoin ja sattu studeeraa, että laskia kauan tähän videoklippeen. Joo, no, se on tende för mig. Det heter Frälsningen, Redningen. Ja mä sitten laitoin se Facebookiin. Ja mä sattelin på Facebook. Ja tänä päivänä sitä videoa on katsottu. Mä eilen tarkastin sen tuloksen, missä oli katsottu 530 kertaa. Ja kollaan on po datoon, että mä oon tittä po näin klippä 530 kertaa. Mä oon laittunut 4 niin videoklippiä evankeliumista ja henkilökohtaisesta todistuksesta. 4 stykkää sen här videoklippia ja juurt oksa po neette. Niitä mun videoklippejä on katsottu 1100 kertaa 5 kuukauden aikana. Under 5 månaders tid så har man tittat på den 1100 gånger. Ja yhteydenottoja mulle tulee, jos täällä mä voin näyttää niin, että yksi tämmöinen piesakar, mikä tässä on. Ja kamissa nähdään lilla ikonen, som du ser där. On yksi viesti. Det är ett meddelande. Ja viestit on, tuossa on yksi viesti. Tuossa hän on uudestaan varaa. Ja ihmiset on huutanut hätäänsä. Och människor har ropat ut sin nöd. Ihmeellisiä kertomuksia, niin kuin näitä on niin paljon. Märkliga berättelser, jag har massor. Ja, että niitä on kymmeniä ja taas kymmeniä. Tiotals, historia. Ihmisillä on hätä. Människor har nöd. Mä voin ihan vähän lukea tätä, että mitä ihmiset on kirjoittanut. Lite läsa, vad de skriver. Kiitos Jari. Tack Jari. Jonka lähetit. Jonka lähetit minulle. Tack för det du skickar mig. Se oli todella koskettava ja olen ylpeä sinusta. Det riktigt rörde mig och jag är stolt över dig. Olen ylpeä puolestasi ja minulle tuli tunne, että voisin kertoa sinulle elämästäni suoraan ja vaihtelematta.
Jag är stolt över dig och jag fick en känsla att jag kan berätta om mitt liv ärligt och rätt fram för dig. Kävin kirkossa haluan tulla uskoon ja tuntea Jumalaa, mutta vaikka kuinka rukoilin ja pyydän Jumalaa tulemaan elämään, sitä ei ole tapahtunut. Niin kuin sinun jag vill också bli troende, men hur jag än ber och vad jag än gör så det lyckas inte. Men jag vill vara som du. Ja näitä samoja asioita. Täällä on yksi on pyytänyt 3-4 päivää muuten Jumalan puoleen ja se on sanottu pidempikin. En har 3-4 dagars tid ropat till Gud och fått den här videoklippen. Tämä samoja tyttö, mä oon 2006 vuonna evankelmusteli Jyväskylässä. En flicka som jag 2006 i Jyväskylä evangeliserade. Nyt on 2011. Och nu talar vi om 2011. Ja nyt se kirjoittaa suoraan, että nyt se olisi nyt valmis. Och nu skriver hon här rakt att nu är jag mogen. Etti seurakuntayhteyttä. Nu söker församlingsgemenskap. Pyytää käymään, pyytää kirjoittaa. Tiedän, kun haluaa kirjoittaa. Hon vill skriva, hon vill ha kontakt. Yksi rolla oli elänyt semmoisessa väärässä suhteessa. No en kvinna hade levt i ett felaktigt förhållande. Ja kirjoitti video, että oli sanotunut irti. Hon hade sett den här videon och hon hade ansagt sig sina. Ja uudistunut uskossa. Brunko, hon har blivit förnyad i tro. Täällä on monet. Monet on kirjoittanut, että ovat hikoilleet oikein jotain ja itkeneet jotain. Omaa svettas ja gråtit. Se on ihmeellistä. Det är märkligt. Ja mitä täällä näitä klippejä ollaan otettu, niin kaiken kaikkiaan näitä klippejä on katsottu 2400 kertaa. Och jag har ju vandrat här och på gudstjänsterna och man har tittat på dem 2400 gånger. Se on paljon viisi. Det är massor på 5 månader. Se on. Ja se palautteen määrä ja nämä ihmiset, jotka ovat ottaneet yhteyttä. De här människorna som har tagit kontakt och den här mängden är enormt. Mulla on niiden yhteystiedot. Jag har alla kontaktuppgifter. Mulla on sellaisia pieniä kortteja, missä lukee. Jag har ett litet kartotek som jag har gjort med alla adresser. Ja kuitenkin kaikki on lähes kuitenkin sieltä kotiseutu paikkakunnalta, niin mä oon menossa takaisin. Och de är alla i stort sett från min hemkommun, vilka nu är på väg tillbaka. Että Jumala on pystynyt käyttämään minua tämmöisenä tekemään. Så tänk att Herren har kunnat använda mig från Ekenäs för min egen hemstad. Se on kuitenkin, jos niin miettii sitä, että miten mä oon saanut kaikki Annen vanhemmat ja sukulaiset, niin tiedätkö, niin kuin evankelioitua. Och tänk, jag har kunnat evangelisera Annes föräldrar och släkt och vänner. Och... Se on ihmeellistä. Det är fantastiskt. Ja se työ, mihin Jumala on tavallaan myös kutsunut. Som Herren egentligen har kallat mig till. Jumala näytti mulle ihan muutama päivä sitten unen. Några dagar sen fick jag se en dröm. Mä olin semmoisessa hädässä, että mua jahattiin aseiden kanssa ja jahattiin takaa. Och jag var en sån nöd, att man höll på, därför jag blev jagad med sådana som hade vapen. Ja mä rupesin siinä unessa, sain jostain myös aseita ja rupesin niin kuin taistelemaan niitä vastaan. Voi drömmen nostas sitron fick jag vapen och jag började slå emot. Ja sitten mä rupesin uneen läpite kuulee, että sieltä tulee meidän porukat muu unessa. Meidän porukat? Niin vaimo ja lapsi. Mä tiedän kotea, en unu. Och sen plötsligt så fick jag se och höra att min familj kom in i rummet. Ja se sana, minkä mä kuulin, se oli voimakas käskysana. Och ordet jag hörde var ett kraftigt ord. Se sana oli puhdistu. Det var imperativ och det hette gör dig ren, bli ren. Se kuului täällä sielussa ja silmässä. Och jag hörde i min själ, i mitt inre. Mutta kun mä rupesin miettimään sitä, että mitä Jumala on, eihän Jumala meitä pyydä niinkään. Ja började fundera på Gud och vad Gud är, vem han är, att inte ber han i oss. Jumala antoi 10 käskyä. Han gav 10 bud. Ja Jumala myöskin käskyssä asettaa meidät paikkaa, missä me voidaan olla tottelevaisia tai tottelemattomia. Och Gud sätter oss samtidigt på en plats där vi kan välja att lyda eller inte lyda. Ja mä sain voimakkaasti tunteen. Jag fick starkt uppleva. Siitä oikeassa olemisesta. Mun ei tarvitse olla oikeassa. Göra rätt och tänka rätt. Vaikka mulle tehtäisi väärin. Att jag måste inte ha rätt. Jag måste inte ha rätt, ja, fast jag får utstå orättfärdiga saker. Niin, mä voin olla Jumalassa. Fiatan bara i Herren.
Jumala on vienyt erityisellä tavalla siihen yhteyteensä. Och Herren har fört mig på ett speciellt sätt i gemenskap med honom. Ja silloin kun mä yhtenä iltana tulin täältä torstai-illasta. Det var en kväll, torsdagskväll när jag kom hem. Ja rukoiltiin täällä sisaren kanssa. Vi bar hänen syster. Ja mä koin sen, kun Jumalan henki laskeutui minuun. Och jag upplevde hur Herrens ande sänkte sig över mig. Ja olisiko se ollut sitten kotona yksinäisessä ollessa, niin mä sain ilmestyksen. Missä Jeesus oli ristillä ja se risti niin painetti mun sisimpään. Ja fick en uppenbarelse sen när jag var hemma i min ensamhet. Ja liksom så Guds kors och hur det liksom ingöts in i mig. Ja mä ihmettelin ilmestystä. Och jag funderade på den här uppenbarelsen. Mutta Jumala sitä myötä rupesi vahvistaa sitä mun kutsumusta. Ja uudistaa sitä mun kutsumusta. Men Herre börjar förnya min kallelse. Ja se mun kutsumus on evankeliumin eteenpäin vienyt. Oli min kallelse att föra evangeliet vidare. Ja se kaikki oli siitä, kun mä en niin mielessäni ajattelin, että tää loppisi työ. Ja mä olin niin kuin antamassa enemmän sijaa sille, mikä ei olisi tärkeä. Och det var så att jag i mitt sinne och i mig själv så jag höll på att ge rum, utrymme och sånt som inte var så viktigt, det vill säga loppisverksamhet. Meillä kuitenkin kummallakin oli työt täällä. Men vi hade i alla fall jobb, båda två. Anne har vakituinen työ. Anne har ett ordinarie jobb. Ja meillä on ihan hyvä olla täällä. Vi har haft mycket bra. Mä uskon, että mäkin olisin ehkä saanut jatkaa tässä. Joo, ja tuon mä, että jaksos kun on fått fortsätta. Niin mä ainakin ymmärsin. Så förstår jag. Mutta kun mä Jumalalle vein näitä ajatuksia, niin ja sanoa, että tapahtuuko se tahto. Ja föra alla de här tankarna inför Herren och sa ske din vilja. Niin Jumala henki sanoo. Då svarar Herren sanoen. Jare. Jare. Että nyt sä uskot minun armoni. Nu tror du på min nåd. Ja. Mä mietin sitä, että taas me mennään 7 vai 8 kerran. Tässä meidän 7-8 vuoden avioliittoaikana, mitä me ollaan yhdessä oltu. Och jag tänkte för mig själv, igen är det 7 eller 8 gången som det händer någonting och vi är på väg på den samma tid som vi har varit gifta. Ja joka kerta, joka paikassa, ollaan se paljon palapeli kasattu lähes valmiiksi. Och varje gång, på varje ort, varje plats så har pusselbitarna börjat falla på plats. Mutta mulla on se Jumalan lupaus, minkä hän tuolle uutena vuotta. Men jag har Guds löfte som han gav mig på 9 år. Että tänä vuonna mä saan olla siinä paikalla. Att i år får jag vara på den plats. Niin Jumala on asettanut. Som Gud har bestämt att jag ska vara på. Ja mä huomasin sen myös vapaakirjan kohdalla, kun mä sanoin, laitoin lappuun lupakirjaa. Och jag märkte det också i fyrförsamlingen. Että nämä lupakirjat ei ole ihmisten, eikä kirkkokuntien kautta sisään. Mikä on lupakirja? Semmoinen suosituskirja. Aha, että sen tehdään rekommendationsbreven, että egentligen inte i människans hand, utan i Guds hand. Tota niin, me käytiin siellä opintojohtajan luona. Ja besökte den här föreståndaren. Niin, Jumala puhui mulle ihan suoraan. Och Herre talade direkt till mig. Sanoi, että sun kaikki ovetuja on. Och han sa, att alla dörrar kommer att öppnas för dig. Että hän on minun kanssa. Hänen är med dig. Että jos mä olen hänen suunnitelmassa. Jag är med dig och du är i min plan. Ja Jumalan suunnitelmassa näyttää ainakin jollain tavalla hoitaa tämä arkkiseurakunta muodossa tulevaisuudessa. Och på något sätt så kommer den här arkenförsamlingen också att finnas i min plan. Siellä on se pastori pyytänyt mut 2 kertaa. Mua on pyytänyt siihen apupastorin kaverikseen tekemään työt hänen kanssaan. Ja har vi en pastor som 2 gånger har bett att jag ska komma dit som hjälppastor. Ja ne on rohkeita. Och de är modiga. Nyt juhannusviikolla niillä on semmoinen tilaisuus, että ne menee kaupunkiin ajalla, että makkaa kuivuun. Och de är modiga för nu till midsommar kommer ni att gå ut på stan dit till korkioskerna. Ja pyytää ihmisiltä suoraan, että me ollaan teidän puolesta, jos te haluatte. Och säger direkt att människorna, att om ni vill så ber vi för er. Ne on kaiken maailman hyvä alun messuilla, jota niin rukoilmassa ihmisten puolesta. Och de är på alla världens mässor för välbefinnande och ber för människor. Niin tekee ensimmäisessä se työ on sitä, että ne jakaa keskikkoisia perjantaisiin leipää. Främst onsdagar och lördagar delar vi ut bröd. Ja, pitää Jumalan palveluksen. Och håller gudstjänsten. Se on sellainen ihmisiä lähestyvä paikka. Ja sehän plats som vill närma sig folket.
Ja siinä on ne tilat, niin Timo sanoi, että kyllähän tuossa voisi olla vaikka myös seurakunnan kirkkotukea. Jag funderar för mig själv att på den platsen, i den församlingen, där skulle också kunna ha ett loppis. Tai tilat vuokralle ja myyrpaikkoja. Eller hyra bord. Mahdollisuuksia vaan. Det finns massor med möjlighet. Ja niin myös pyyti heinä elokuussa, meinokuussa on päivät, lasten ja aikuisten leiri, perheleiri. I juli kommer att finnas ett familje- och barnläger. Ja elokuussa on päihdeleiri. Och i augusti ett sånt här för ne pyyti myös mua sinne. Oman vanhoksakessu komma dit. Mutta nyt mä olen onneksi vähän kasvanut. Nyt jää olit vähän yksi. Että mä ihan joka homma olen sanonut, että kyllä. Että jos ei jää varjelun jaana ja fuodetaan hyödänne. Vaan ennemmin vaikka rukouksen kanssa. Me helre via ben. Että en ole vielä kellekään mitään luvannut. Ja hän ei luvannut nontiin en ole luvannut. Mulle kuin Jumalalle. Ot mun on anemat. Kun on ilmestynyt ilman johtaa. Ja hän on uppenbarelse, hän on luova liedä meitä. Ja siitä mä oon varma, että Jumala on meitä myös tähän seuraavaksi. Ja absoluut seikä, kun olet Gud leiden osaksi tähän församlingen. Meidän perheessä tapahtuu paljon asioita. Ja hän massalle fiina saa käy, voi familie. Vaikka mä en ole kaksi kieli, taikka en ole kaksi kieli. Tuosta mä itse ei tuostaakin. Mutta mä kuitenkin olen kokenut tämän seurakunnan niin kuin eniten kodikseen, mikä seurakunta on tähän mennessä mukaan. Mehän emme lukneet tähän, se on min hemtosamling meren on annastans. Kiitos.